mä olin tuossa pari viikkoa sitten yhdessä tapahtumassa ja siellä yksi mua viisaampi sano näin, että kuinka moni on koskaan pesettänyt vuokra-autoa ennen palauttamista, ja aika harva tietysti oli. Ja tämän jälkeen oikeastaan viesti oli se, että ei kannata koskaan mennä sellaiseen työhön, joka tuntuu vuokra-autolta. Sellaiseen työhön, jossa ei tunne mitään omistajuutta tai ei ole millään tavalla tunne sen merkitystä omaan elämäänsä. Eli koeta löytää itselle sellainen paikka, jossa sä tunnet vastuuta ja omistajuutta siitä työstä, mitä sä teet.